Joulu alkoi hyvin, kaadoin lasillisen glögiä syliin. Teki mieli tappaa itseni. Liukastuin koiran paskaan ulkona. Löin pääni ja poski alkoi turvota. Myös jouluostokseni levisi. Pipareita tehdessä poltin käteni peltiin. Sikiöasennossa toivoin etten jäisi henkiin. Ei oo massi ees ostaa joulukinkkuu ja joulupukki käskee painua vittuun. Mitä minä teen? Vois vetää mantelin henkeä. Sieluni on tyhjä ja musta. Mannapuro maistuu kun siinä os kusta. Joulupallon päälle astuin. Vieraiden nähden housuni kastuin. Jouluvaloista tuli sähköisku. Joulukortistakin tonnin lasku. Jippy kai jee. Pipareita tehdessä